So moikka kaikille ja tervetuloa mun toiseen videoon. Tässä aiheena on Askafam. Joo, mä otan niinku suoraan, että miksi niinku jengi vihaa sitä. Totta kai kaikilla on suuret ennakkoluut, että se paikka on hirveetä syöpää ja se on ihan jäätävä. Niinku, että kaikki vaan vihaa sua siellä, että kukaan ei anna sulle mitään kehuja siellä tai mitään. Siis, mutta ei Askafam ole mun mielestä semmonen paikka niinku, että no eikö se nimi kerro kaiken, että kysy.fm. Et ei sinne tulla, että sä oot tosi komea, missä se kysymys siitä on. Et siis, mä alun perin menin sinne, että silleen, että joo, sieltä ehkä saattaa tulla niinku paskoja kysymyksiä, huonoja kysymyksiä. Ja sitten juuri näitä haukkuvia asioita, että sä oot paska ihminen ja sä oot oikeesti, se et oo Askafamassa samanlainen kuin sä oot oikeassa elämässä. Mut siis, mä oikeastaan, ei niistä kannata välittää. No on vaan siis semmosia pieniä asioita, millä ei oo niinku väliä, koska ne tulee anonyymisti. Ne ei niinku kosketa sun elämässä millään lailla. Et se on vaan, alat vaan niitten niinku mennä. Sieltä kumminkin tulee paljon positiivista asiaa. Et mulla ei oo niinku henkilökohtaisesti Askafamissa ikinä tullut oikein semmoista kunnon mitä haukkumalitaniaa sieltä niinku peräkkäisiä kysymyksiä, pelkkiä haukkumisia. Mulle tulee niinku esimerkiksi, mä voin lukea tästä mun puhelimesta saman tien, minkälaisia kysymyksiä mulle eniten tulee. Et sieltä tulee niinku penaas. Tässä on hyvää aamupäivää seuratut, vitsit laittaa selfien. Talvi vs kesä perustelut. Laita joku kiva kuva susta. ATM, OOTD. Listaa asioita, jotka ovat sun mielestä seksikästä naisessa, plus selfie. Piristäkääs mun päivää jollain positiivisella asia, mikä tänään on piristänyt teitä, plus selfie. Mulle tulee pirun paljon, että pitää laittaa koko ajan vaan naamasta kuvia ja pelkkää selfie ja ATM. Siis, ei se mua periaatteessa haittaa. En mä niihin jokaisiin totta kai vastaa, että ei mun Askafam seinää pelkkää mun niinku lärviä täynnä. Kyllä mulle tulee onneksi semmosia kysymyksiä, mihin voi vastata semmoisella tekstillä tai voi vastata niinku kunnollisesti. Et saa heittää oman mielipiteensä asiasta. Mut enimmikseen joo, no on pelkästään ATM ja OOTD ja selfie kysymyksiä, mitä mulle tulee. Ja siis, mitäkään, ei siis, se on vähän niinku, se on hämärää, että miten jengi niinku luokittelee Askafamin saman tien kun ne näkee sen tai kuulee sitä, että se on syöpää. Mulla ei ole mitään henkilökohtaista syytä, miksi mä haukkusin Askafamia syöväksi. Ei sitten niin mitään. Mä oon ite tykästynyt siihen paikkaan, se on varmaan yksi mun käytetyimmistä puhelinsovelluksista. Et WhatsApp ja Askafami ja Instagrami on toisiksi käytetty. Ne on niinku, niitä mä käytän eniten. Siis mä tykkään Askafamista sen takia, että se on hyvää ajanviihdettä. Siellä saa vastaa tyhmiin kysymyksiin tyhmällä vastauksella ja lukee muiden seinään, nauraa niille kaikille. Nauraa muiden vastauksille ja katsoa, että sitten kun sieltä tulee oikeasti, että se on heittänyt läpälle jonkun vastauksen siihen, että se on ihan puhdasta sarkasmia, niin joku anoo ottaa sen tosissaan. Ja sitten saa nauraa vielä enemmän. Saa nauraa niinku periaatteessa ihmisten tyhmyydelle. Et se siitä paikasta mun mielestä tekee oikeastaan aika huvittavan. Ja siis se, että mä oon itekin heittänyt joillekin nimellä kysymyksiä, että minkä takia liityt Askafamiin. Ne vastaa, että kyllä mäkin haluaisin olla tähän syöpään mukaan. Niin, ei. Ei siis. Ne vastaukset vähän niinku pistää vituttaa silleen, että miksi sä liityt tähän ohjelmaan? Tai rekisteröidyt, miksi sä teet käyttäjän tänne, jos tää on sun mielestä syöpää? Tää on sun mielestä paskaa. Joo, et jos sun kavereilla on se, niin se ei tarkoita sitä, että sun pitää tehdä se. Jos sun kaveri kertoo sulle negatiivisia asioita pelkästään Askafamista, niinku, älä tee sitä. Sä säästyt itse siltä niinku negatiivisuudelta, jonka sä ehkä saatat saada siellä. Et niinku, sitten sä vaan niinku, sä menet massan mukana kun sä teet se. Sä ajattelet, että joo mun kavereilla on se, niin mullakin on pakko olla se, että ei sua syrjäytetä minkä takia, että joo sulla on jo Askafami, että miksei, että eikö sä uskalla mennä sinne, että eikö sä uskalla ottaa kritiikkiä vastaan jotain anonyymeiltä, ketkä ei saata edes tuntea sua, mutta jotenkin sun vastausten perusteella haukkuu sua. Niin mä ainakin jättäisin tekemättä. Siis mä tein sen itse joskus sen takia vaan, että
mua rupesi, niinku, heräsi mielenkiinto ohjelmasta ja mä olisin, että, niinku, että minkälainen meininki siellä on. Joo, mä olin siellä hetken. Mä näin jonkun, mä en muista kenen profiiliin mä menin, mutta se oli saanut lahjaksi semmosen hampurilaislahjan. Mä istuin niinku tuossa partsioven vieressä, tai melkein istuin tässä näin. Joonas istui sohvalla, se on mun paras kaveri. Mä sanoin silleen, että ei jumalauta, että mun on pakko saada toi hampurilainen. Et se on niinku noin pienestä asiasta mä jäin siihen koukkuun. Ja se on mun mielestä aika hauskaa, että niinku, en mä muuten olis siellä. Muuten niinku, mä sanoinkin, että nyt silloin kun mä tein sen, siitä on melkein vuoden päivät. Et sitten kun mä saan sen, mä poistan tämän. Mutta en enää poista sitä. Vaikka mä saisin 4 hampurilaislahjaa, en varmasti poista sitä. Et mulla on jäänyt siitä niin hyvät fiilikset siitä, että no juuri kun ei tule niitä vihaavia anoja yhtään. Et siis se on parasta ajanviihdet mun mielestä sillä, että jos mulla on tylsää, niin okei mä saatan selata Tumblria tai sitten että Askafami. Koska Askafamis on niin, no siellä niinku koko ajan tulee uusi henkilö naamaan, että en ketä se et ehkä tai niinku et tiedä. Ja siis mä oon saanut Askafamin kautta paljon niinku uusia ystäviä. Mun parhaan kaverin Veronikan, no teille se tutumpi varmaan Maria Veronika. Mut siis joo, meistä tuli parhaat ystävät, koska me tutustuttiin sitä kautta. Ja mä oon saanut siis, niinku ei riitä sormet ja varpaat laskea, että monta uutta ystävää mä oon sieltä saanut ja se on mun mielestä ihan kiva. Et siis sekin, että no sä haluat sitä syöväksi, mut silti sä voit saada se, niinku mäkin oon saanut uusia kavereita, niissä miinustaa mut kaiken niinku, että mulla ei mitään syytä sanoa sitä siitä, että siinä olisi niinku, mun mielestä niinku oikeastaan mitään pahaa. Et ei ainakaan niinku mun oma niinku henkilökohtainen mielipide, että ei siinä ole mitään pahaa. Et kyllä joillakin muilla saattaa olla semmosia, että voi vittu vaan, että mua haukutaan vaan ja niinku kaikki vaan dissaamaan, niin poista se. Sä selviät kaikilta siltä niinku paskalta sillä, että sä vaan poistat sen. Esimerkiksi, että niinku, jos et sä tykkää olla siellä, niin älä ole siellä. Poistat vaan sen tunnuksen, niin se on siinä. It's not a big deal. Ja esimerkiksi, että no sama asia vaikka Instagramissa. Sua rupeaa harmittaa, kun sua ei seurata, sua ei kukaan seuraa. Ei se on niin iso asia. Sä voit silti niinku laittaa sinne vaan mistä sä tykkäät. Et ei ne seuraat merkitse kaikkea. 10 vuoden päästä se ettei niillä varmaan seuraa yhtään mitään. Et varmaankaan tee oikeesti. Et vaikka sua ei nyt seurattais missään, niin ei se ole niin iso asia. Ja siis siihen vielä palataan, että jos sun mielestä Askafami on syöpää, älä tee sitä. Jos et sä haluat, niinku, sun ei ole pakko mennä mihinkään mukaan. Ei mihkään. Ei ole pakko tehdä Facebookia, ei ole pakko tehdä Instagramia, ei ole pakko tehdä Askafamaa, Formspringia, Tumblria, kuvaketta, irkkalia. Ihan sama mihin sä voit postaa kuvia tai sun juttuja. Ei mitään. Siis sun ei tarvitse liittyä massaan. Sä voit päättää se itse, että mä en tee sitä. Ja siis, jos sun kaverit sanoo sulle sitä, niin sanotaan, että tää on niinku, mä itse päätän sen. Se on sun oma mielipide. Tää on niinku oma päätös, että tee se. Ja sun on oma mielipide, mitä sä ajattelet niistä ohjelmista. Ja jos sulla ei ole mitään niinku hyvää ajateltavaa, tai sä et näe niitä tarpeellisia, älä tee niitä. Siis, sitä sä selviät. Ja jos sä ajattelet silleen, että Askafam on syöpää, etkä sä tee sitä, koska sä et halua tehdä sitä, niin mä annan sulle saman tien pisteet siitä. Siis se on oikeesti hieno asia, että sä pystyt kieltäytymään joltain tommottelta, mikä on niin nuorten keskuudessa joku villitys. Siis se on oikeesti siisti asia, että pystyy sanoa, että en tee, ei kiinnosta. Et niinku, en mä halua olla siellä. Mulla on itselleen se, että mä ainakin tykkään olla siellä, se on kiva. Siellä on kiva aiheuttaa semmosia pieniä paskamyrskyjä huijaamalla. Esimerkiksi mulla nyt on henkilökohtaisena kokemuksena mun ja Fian parisuhde. Me mentiin naimisiin. Et jengi siitä sitten otti silleen, että eikö Rene Fia sulle vähän liian vanha ja Fialle, että eikö Rene ole sulle vähän liian nuori. Ja se oli siis mun mielestä hauskaa. Et me vaan aiheutettiin vähän hämmennystä siellä ja niinku, sitten jengi varmaan ymmärsi sen loppupeleissä läppänä. Ja se oli niinku se pääasia, että niinku, no otetaan joku sen tosissaan, että rupes mun äskissä haukkuu Fiaa huoraksi ja sitten me oltiin vähän silleen, että relax oikeesti. Otetaan vaan läppää. Nyt me eilen paljastettiin se ja Fian seinälle sinne meni jotain, jokut valittaa mun seinälle. Tällä tuli kysymysboksi, että ootte sitten nyt eronnut, että ihan oikein, että ei Fia ollut sun arvoinen. Niin mä jätän niihin vastaamat ihan vaan sen takia, että jos jengi, mä itse postasin sinne semmoinen homma, minkä niinku Fia oli kirjoittanut, että joo, me ei seurustella, me ollaan oikeesti vaan tosi hyviä ystäviä. Niin
mä niinku laitan sen kuvan sinne, että jos ei sitä osaa lukea, niin en mä viittikään siis vastata niihin kysymyksiin, että jos et sä hetkeäkään viittikään käyttää aikaa selata vähän sitä sivua alaspäin, 3-4 vastausta alaspäin, että sä näkisit sen selvityksen siihen, niin en mä sitten siis, en mä vastaakaan. Mut siis, joo, toi niinku Äskäfam. Mulla ei niinku periaatteessa mitään pahaa sanottavaa siitä. Mä olen että monet lapsuuden kaverit uudestaan, semmoiset, ketä mä en ole nähnyt pitkään aikaa, niin satuttu löytää toistamme profiilia oltussa, että ei jumalauta, toi on ollut mukaan samassa tarhassa tai samalla ala-asteella. Ja se on niinku, se on mun mielestä siistiä, että mahdollisuudet vieläkin tavata niitä. Mut joo, tässä on niinku mun mielipide Äskäfamista, että se ei oo paskaa, mä tykkään siitä. Jos et sä tykkää siitä, niin älä liity, tai jos oot siellä jo, niin voit poistaa käyttäjäsi. Et se on niinku, se on vaan siinä. Ja nyt mä annan teille semmoitteet, että seuraava video, minkä mä teen, mä kuvasin mun broidin kanssa, me tehdään haastavideo. Et siis kommentteihin mieluusti aiheet, tai niinku kerrotte aiheita, että mitä haasteet voitais tehdä. Äskäfämiin, Instagramiin, sieltä mut löytää, sinne voi laittaa Instagram-direktissä Äskäfämissä kysymyksen. Mä kirjoitan jokaisen ylös. Ja siis mä odotan ihan innolla. Muistakaa tilailla ja tilailla mistä tilaattekaan, en mä tiedä oikeesti. Sitten kommentoikaa, antakaa kritiikkiä, mikä on huonosti, mikä ei. Siis mä odotan ihan innolla. Siis mä sain ekasta videosta niin hyvät palautteet, että mä odotan ihan innolla, että mitä mulle tässä tokas videossa sanotaan. Että ihan vaan seuraavaan video, että se on ok bye kaikille. Pitäkää hauskaa.